Temppukerho part 1. Ai! Ai vittu! Nyt anna vittu tänne sen. Mä istuin! Älä kun nyt lähtee reppuun. Sä istut! Mä istuin kanssa! Siis istu kun suotikin. Ai vittu! Sattuu ihan vitusti! Ai! Lopeta! Ai! Perkele. Vähän sattuu peukaloon. Vittu mä en sulle anna. Se on mun vyö! Sainko lyödä? No et saa vittu, sattuu ihan vituusti. Ai vittu! Aijalle sormi! Mä teen kanssa mitään. Joo. Ja seuraavassa jaksossa tapahtuu ihmeitä.